Excel? Haluatko sä pari potia niin? No en mä sinne enää mene. Miksi? Sinne oli niin vaikea mennä. Oho, mun hiilisekos. Kai sä sun tavaras laittakaasi. No en mie jaksa, antaa olla siellä. Nyt iski masennus kuulu. Onko? Nyt masentaa. Nyt vituttaa. Mä menen tänne nurkkaan. Rystämään omaa kahvien eteen. 5-0. Millainen olisi jaksoin vain, että Excel kuolee? On ollut aika monta jaksoa. Silloin kun ei mennä Netheriin. Niin no, totta. Mm. Ja silloin kun ei tehdä mitään, mutta kun rakennetaan, niin silloin aika turvallista. Mutta sitten kun... Niin. Sitten kun mennään Netheriin tai ainakin tämmösiin, niin voi hyvää juola saatana, sitten kuolla. Sitten kuolla ja huolella. Mm, se voisi ehkä tuonne mäen päälle. Mä ajattelin nyt miettiä, millaisen rakennuksen mä siitä tuun tekemään. Se voisi olla hieman erilainen. Mä eikös siellä oo jotain mylly? Eh mä nyt mitään. Mä tarvitsin tuonne toisen mäen päälle, kauemmaksi. Ai pois tästä saaresta vai täällä? Ei kun sinne sun talon viereen olevan mäen. No minun talon tietenkin, no onni, ei. Kotiraho menee heti saatana. Kerrostaloja rakennetaan joka paikka. Ei enää yksityiset talot ole turvassakaan. Excel turvassa. No, jotenkin aika kuulostaa, kuulostaa niin mahdottomalta yhdistelmältä. Tämä on toi aika turvallinen tönö. Mm. En tiedä, käytänkö mä kvartsia vielä tässä, mutta kumminkin no. Hei hei, mähäpä tiedän mitä mä teen. No. Tässä taisi olla jossain... Joo, mennään tästä alas. Koska tuolla kuuluu olevan aika hyvin zombeja. Ajaa, ne ei oo kuolleet. Täh? Ei ne oo kuolleet. Mut nyt ne kuolee, kun mä tapoin. Excelin logiikka tällä hetkellä. Liikaa keyboardia vai? Mitä mä tein mukaan väärin nyt? Zombit, ne ei oo kuolleita. Mitä? Siis kato, kun ne ei... Niin, joo. No siis tää meidän viritys niin ei oo tarpeeksi kai korkea, koska kun zombit tippuu, niin ne ei kuole. Joo, niitä ei tarkoitus olla, vaan ne on tarkoitus tappaa sinne, että sinne saa expoa. Aa, mä oon pelannut liikaa Skyblockia Tontsan kanssa, kun me ollaan Tontsan kanssa tehty semmonen viritys, että niinku... Tarkoitit metro? No, kyllä, mä tarkoitin itseasiassa metroa. Anteeks metro ja anteeks Tontsa. Joo, mä tiedän, mitä te ootte rakentanut. Stalkkaat se meitä? Joo, jos totta puhutaan, niin kyllä. Ootko soittamaan tätä maata täältä näin? Joo, mä kiipätäis koko ajan ylöspäin. Ui. Kuka nää ladderit on rakentanut? Ei hirveän turvallisia. On ne tarpeeksi. Siellä on vettä pohjalla, se riittää. Niin, millasenhan mä tästä rakennan? Oletaan, että sä oot täällä näin. Tai rakennetaan. Mieti taas. Kyllä tyhjää tommosten... Se vois olla tietyllä tavalla hieman erilainen kuin nää muut rakennukset. Se vois olla... Mitä sä oot? Mä oon tässä sun talon edes. Siis sä rakennat sä siihen vai? No, mä ajattelin tänne maan. Ei nyt hirveä kauaks tuosta meidän sivistyksestä, mutta... Mä ajattelin, että sä rakennat tonne päälle. Kato, siellä olisi ollut vähän kukkulaiset sen jälkeen, sinne olisi rakentanut joku torni, josta lähtee lähetykset. Mutta me tullaan kumminkin rakentamaan joskus sinne päin. Mä ajattelin, että voitaisiin laajentaa tämän kylän sitten, että se menee koko tänne saaren alueelle. Hei, nyt mä studio. Millainenhan siitä tässä tehdään? Mä en tänne sisälle katsomaan edistystä. Siinkin se studio voisi olla vähän niin kuin meidän real life viritelmä. Vittu pöytä ja tietokone. Hei, kohtaan yö ja Joppi kuolee siellä ulkona, mä oon turvassa sisällä. Oman neljän seinän sisällä. Hei! Kuka antoi sulle avaimet? Minä. God damn it! No niin, se oli siinä, mennään nukkumaan. Joo, mä yritän, että millaisen mä sitten, tai milloin me sitä tehdään? Onko sulla mitään verityksiä mielessä? Mm-mm. Mitä mä tässä nyt on ajatellut, että siihen voisi rakentaa tietysti semmosen tornin. Tornin? Kato, siitä lähtee ne
lähetykset ja data. Tuo oli ihan hyvä. Niin, tai jos me ei rakennetakaan erillistä. Tähän semmonen pieni mökki siihen alas. Ja sitten semmonen isompi torni siihen viereen. Tiedätkö, kun me tehdään se rakennetaan se torni, niin meillä pitää olla kaikki tavarat siinä, koska me ei päästä lentää samalla lailla kuin kreatiivissa. You don't say. Se on vähän vaikea. Se on vähän vaikea. Mä tiedän. Me tarvitaan puketti vettä mukaan, niin kaikki on helppo. Nukut sä? Joo. Toi skeletoni on vieressä, mä en pääsen nukkumaan. Tapas. Tämän takia minä rakensin tähän tämmösen, sit kun se tulee tohon, niin paan, tchau. Mitä? Itseasiassa mä tarvii enemmän tommosia patenttiratkaisuja tosta tohon. Okei. Okay. Missä se skeletoni nyt on? Mulla on semmonen joka kodi redstone viritelmät, niin Excel varmaan joka kodi pikku vinkit. Vai? Jep. Tervetuloa Excelin joka kodin pikkuvinkkeihin. Tänään rakensin mä tämmöisen, että kun skeletonit ovat liian lähellä sänkyä, niin voi vaan lyödä heitä jalkoihin raukkamaisesti, mutta tehokkaasti. Näitkään ei koskaan käytetty näitä penkkejä. Ne vaan rakennettiin ja sit kun kaikki on unohtanut. 80,000 tilaajaa, just chilling. Joo. Noniin, sillä on. Mä tiedän, miten me saan tehtyä tästä melkein toimiva. No. Me tarvitaan tarvitaan mattoja. Niin, tarvitaan. Ja sänky. Näh. Me laitetaan sitten kato silleen, että laitetaan tohon matot, sitten sängyt siihen viereen. Sitten kato, illalla pystyy aina siihen menee makaamaan esimerkiksi. Ahaa. Tai sitten matot ja sängyt sen mattojen alle. Jaa. Niin se näyttää sille, kun sä makaisit siinä. Niin. Tai sitten se oikeastaan näyttää sille, että sä olisit siinä. No joo. Niin, tehdäänkö se masto? Tehdään se masto. Masto! No, mikä masto? Torni. No niin. Lähetystorni. Yhdessä samaa. Ei oo sama asia. Mistä materiaalista me tehdään se? Dirtistä. Luuletko, että meillä on parempaa varaa? Joo, itse asiassa luulen. Luulet vai? Oisko cobblestone? Oisko tähän näin? Tiedätkö, tästä näin sitten 4 leveä tai tällä 3 leveä näin. Sitten siitä lähtee ylöspäin. Hei, lähde rakentaa jo. Mene. Meinasin sitä vähän eri materiaalista, plus tästä nyt tässä vedetään nää pois. Mietitään. Cobblestone, olisiko se kovin pahan näköinen? Toinen asia, mikä mulla kävi, mutta on hemmetin kallis. Käytettäis noita... mitä nää? Stonebrickkejä. Rautaa. Aha. No hyvä, ette kultaa altereita. Sen. Kultaa sentään. Rautakaltereita sen tekemiseen, mutta se nyt menee vähän turhan kalliiksi. Niin. Ja se ei on sen. Ehkä ruman näköinenkin vielä. Käytäänkö me cobblestonea sitten? Cobblestone on aika catch. No sitä ainakin on. Me tarvitaan sitten tänne silta. Niin minä ja Metrosexuella voidaan vihdoinkin löytää korkein silta, josta voidaan hypätä. Tero. Näinkö ison meinasit? En mä nyt ihan nuu iso. Mä kun, jos oot nähnyt, tiedät sen niinku Pasilan torni. Mä ajattelin tähän ihan erilaisia. Mulla on suunnittelua niinku... No, mutta väärä kohta. Kato, että se nyt jatkus tästä jonkin matkaa ylöspäin. Tiedätkö kuin iso se on? Huhhuh. Voi jo kuvitella niinku tossa se. Niin? No se on aika leveä, jos sanotaan. Tarvitaan itse asiassa cobblestone, ei cobblestone, joku Turp! Vettä. Vittu, tässä tulee iso. Excelin tämä on vettä. Olisiko vähän pienempi kenties? Ihan pikkusen. Ei sitä, kun siis... Tuupa tänne näin. Ihan pieni. Siis vähän sen vaan. Et niinku edes niin... Siis, se nyt tornilla kokoa pitää olla. No okei. Okay. Plus siitä ei tuu kokonaan kiviä, vaan se on semmonen... Värikäs. Osaan gravelia ja dirttiä, koska ei muuta ollut varaa. Vaan... No nyt, missä se mun veterpuketti on? Waterpuketti tuolla. Siis... Mä ajattelin nyt niinku semmoista... Älä ajattele, se sovi sulle. Okei, se mulle paremmin sopii kuin sulle. Servet! En mä mennyt tosta silleen, että se olisi kokonaan cobblestonea.
Se ehkä pitäisi olla vieläkin. No joo. Kun mä ajattelin silleen, että se niinku ainoastaan näitä, nämä on. Ja? Mitäs tässä välissä, että on tyhjää vai? Ei mitään, se on tyhjää. No mitä? Mikäs tornissa semmonen on? Vai onko se noin pieni? Ai se menee, kato yhteen siihen, sit pääs on semmonen. Niin. Niin, mutta tosi silti omituisen näkö. Niin. Tee se yhtä korkeaksi tuo. Ai. No, mä menen hakemaan kopustana. Ei tarvi. Aha. Näilläkö pitäis pärjää? Kyllä se on koko stäkki. Ai, kato perkele. Vedät se yhtä korkea kuin tuo on, sitten vedät se yhden sisäänpäin. Onks? Onks se nyt hyvä? Jos katsoo täältä näin, nyt sä näet mitä mä niinku haen takaa. Se on vielä, että se on pikkasen jyrkempi, mutta ei se nyt haittaa. Mä oon nopea laitan nää tästä näin. Mä ajattelin siis semmoista tornia, missä niinku... No mä tiedän, oot sä nähnyt koskaan sellaista, mitä mä nyt mietin, mutta... Katsotaas... Aika omituiset näyttää kyllä, sanoisinkos. Katsotaas sitten alas, mitä tuumille. Tästä X-Men tyyppi. Millä pikillä mä sen alas vedän? Se on sun vuoro vetästä se alas, kuule. Vanishillä vaan. Mä en tiedä, mikä me tehdään. No? Tähän on tämmönen... sä tiedät semmosen lautasen. Joo, kyllä mä tiedän lautasen. Antenni. Tää mikä viritelmä onkaan. Mm. Lautasantenni. Joo. Miks mun korissa ei oo semmosta muuta? Mitä? Miks mun korissa ei oo semmosta? Tehdäänkö semmonen? Tehdään vaan. Samoin voidaan tehdä aurinkopaneelit mun katolle. Kestävää kehitystä. Ei tarvi ainakaan että näitä iänikäisiä LED-soihtulamppuja. Vaan nykyään voi käyttää... Niin, ja me tarvitaan sähköterästä. Mistä olisi muutamme, mutta tätä valoa ja sähköä saadaan. Mene nukkumaan, hei. Mä olin nukkumassa, mutta se bukas. Aha. Mm. Niin. Lautasantti. Miten me saatais se sille hienoksi? Mikä me laittaa siihen se antennin päähän se? Hmm. Jos mennään kreativeltiin, että sä suunnittele sitä. Mitä olisi? Ei me ennenkään olla suunniteltu. No ei sitten. Ajattele, että tehdään hyvä tällä kertaa. No ei vittu sitten. Se oli hitto siinä sitten. Okei. Okay. Mitä me ensiksi tarvitaan? Katos, mä näytän nyt. Ja ensiksi me tarvitaan tähän tämmönen pyöreä pikku alusta. Kuvittele, että se on pyöreä. Hakkas toi pois. Annetaan Excelin tehdä tällä kertaa tää. Toi pois. Noni. Mikä tää on? Tää on lautanen. Sen jälkeen me nostetaan sitä pikkusen. Näin. Ah, sit siinä. Monta? Ei tarvii enempää. Ai hittu, mä tarviin... Kaksi vielä! Yksi vielä! Sanoin, että mä saisin siitä, mutta... Tota yhtä antennikohtaa kyllä pitää nostaa, mutta siis niinku muuten se on vaan... Sano vaan, kun mä voin kääntyä. Mut se on vähän epäsymmetrinen, joten älä ala lagaamaan, please. Onko se hyvä? Fuck it. Tarpeeksi hyvä, voit katsoa. No eikö se oo? No ei se on nauraa. Se on hyvä. Mitä helvettiä, eikö se? Se oli taiteilijan näkemys siitä. Ok. Se on itse asiassa aika jepa. Oisko noin yhden... parempi? No... Ihan mitä haluat. Itse asiassa toi on paljon parempi. Siinä on antenni. Nyt tarvitaan enää piuha sinne studioon. Toi näyttää aika hyvin siltä. Ensi kuvaltaan. Voi voi voi. Tässä on meidän loistavan kuvanlaadun salaisuus.
Vyexel 80 kyltti puuttuu. Niin, rakennetaanko me tähän viereen semmonen pieni rakennus, jossa olisi näissä koneita tällaista? Mm. Joo. Jos on saat. Joo, mä tuun hakemaan. Tuo oli kyllä aika hyvä. Et ois osunut parempaa tehdä. Tai sanoa, että en kekseliä. Sitä voi aina ihastella. Ai joo, sinne tarvii soihut. Joo. Kopiin tyylillä. Eiks meillä soihtu jo oikeesti? No, tuolla on kuolia. Mut mä tulin hakemaan... Niin, mä tulin hakemaan tätä enää. Tirkki. Ja mä samalla tässä nukkuu tää yö ohi tänne. Nyt siinä on soihtukin päällä. Nyt aina kun tulee yö, niin se valaisee tolleen mukavasti. Mä oon aika ylpeä tästä näin. Kerki Excel tekee jotain, mikä yllättää mut. Positiivisesti. Näyttää, että Excelillä on... taitoa. Tehdä taidetta. Nyt meidän pitää vaan tehdä semmonen, että me kiinnitään tänne jonnekin fence. Sen jälkeen me viedään eläin tänne johonkin kauas jumiin. Sen jälkeen me otetaan se lanka ja vedetään se tänne näin fenceen kiinni. Niin sitten se eläin on joka päivä jumissa siinä, mutta siinä näyttää, että siinä menee semmonen sähkölanka sinne, tiedätkö? Eikö se olisi aika nerokas? Joo. Täytyy sanoa, että sä nyt oot täällä niin keksillä päällä ollut, että... Että keksi nyt mulle, hä? Pistetään tähän se pinnin rakennusakki. Joo. Sä voit sen pystyttää siihen. Kun mietit, että puu voisi olla hyvä materiaali siihen. Joo, meillä sitä on tuolla. Itse asiassa mulla ei ole aksi. Mä menetin tosiaan kaikki. No, voit sekaan hakea vaikka tuota jossain talolla voi olla. Me. Jos ei oo, niin tee. Hei, tää on Minecraft. Mut sun pitäis antaa ne tavarat mulle, en mie jaksa tehdä niitä. Tuolla on muuten leanderejä, joita me tarvitaan niihin eläimiin, tossa on pensi. Mä tiedän tasan tarkkaan, minne se elukka laitetaan. Mä tiedän tasan tarkkaan, mikä elukka. Lammas! Joo, mutta mulla ei vedelläkään niitä rakennusmateriaaleja. Ootatko hetken, mä tuun kohta. Mä tuon sen aidan siinä samalla. Mulla on anta aita jo. No joo. No ei sitten mitä. Aina jää ovet auki. Mitä mä tulin hakemaan? Hake puuta. Laitetaan sut toistaiseksi siihen, niin. Musta tuntuu, että sä saat hakata sitä puuta. Mä lyön sitä kädellä. Mä eiks alkaa tekee pikki. Vanhat ajat. Pikki. Aksi. Testasi, ootko hereillä? Vanhat ajat. Vanhat ajat. Testaan, onko joppi hereillä. Se ois huono juttu, jos se nukahtaisi. Taas uus villikana. Eikö just lukinut sinne se? Excel ja villikana. Ei, missä ne tikut oli? Niitä oli täällä jossain. Mä sä teet niistä niitä soittu. No. Paljon sä tarvit tänne puuta? Ja teet sä raakapuusta ne reunat? No raakapuuta menee reunoihin, mutta mun normipuuta onkin jo. Okei, no sitten nää kuuluu sun raakapuihin. Mä luulen, ne riittää. No mä teis joku... Se menee 16 kappaletta. Joo. Mä tein sen 4 korkeaa. Sitten mä tein sen pienen katon ja... Mä tein sen lampaan mestansa ja... Vaatko mä keksin justiin, miten mä tuon aitajuttukin tähän? No? Ei, sä teet sen jo paremmin. Ha! Vihdoinkin tee paremmin kuin Joppi. Mennään tuo oikeesti nerokas. Tuota sitä puuta. Mä hakkaan sitä koko ajan. Jaa.
Tämän takia Excel on mukana näissä videoissa, koska mä oon niin nero. Tämä missä mä oon, että hakee vähän... Mä oon tossa välillä materiaalia lisää. Sä voit olla karkeen tässä, vaikka niitä talous kulmia. Mä en tiedä yhtään, minkä kokoista taloa sä haluut. No, semmonen pieni, minne mahtuis 2 kappaletta aina pöytiä, niin pöytiin mahtuis sitten jotain. Musta tuntuu, että toi, jos toi talo laitetaan tähän viereen, niin toi rakennus, mikä tässä vieressä, niin jää aika hyvin peittoa sinne. Siirretään sitä rakennusta vähän kauemmaksi. Kumpaa rakennusta? Sitä, mitä mä aletaan rakentamaan. No, jos mä sanoisin, että tähän olisi... Tähän kohtaan olisi aika hyvä. No, sitten sä sanot niin ja teet niin. Juu, minä pitäin hakemaan. Siis mitähän mulla nyt pätkii muihin kiveen? Homma parempi muista. Kiveä ja... Etkä sä hirveen iso haluttaa? Ei, siis semmonen pieni näppärä. Mutta riittää. Eiköhän toi aika hyvä. Sit mä vaan muutan vähän. No en mä kyllä muuta, mutta siis mä vaan teen semmosen kikkakakkosen, että kun eläin tulee tähän kohtaan, niin mä pistän siihen... Tein 4 korkea. 4 korkea. Eiks tää aika hyvä? Oi. Oho, nyt tuli yksi liian iso. Noin. Noin. Jätä tähän sille eläimelle. Ei kun hetkinen, mä teen eläimelle oman mökin tähän näin. Se menee tähän sisälle sit vaan. Nyt tohon tulee... Ei kun se voi kato olla. Oho. Missä? Kato, kun laitetaan tota sillä tavalla, että menee näin. Oho. Ei siihen kohtaan. Tuut sä sen eläimä. Oho. Miten se tuo eläimä saa tosta näin? Joo, nyt mulla on se eläin. Tuu tänne sisällä. Ehkä se siellä kumminkaan reunus kannattaa olla. Ehkä tässä. Okay. Kato, että se hyppää sun perässä pois. Tuu tänne näin. Mulla ei riitä puu, onko sua enemmän puuta? Joo. Ehkä se kannattaa yhden ylemmästi, että se tehdään, niin sit se näyttää paremmalta taas vaihteeksi. Kato, jos se laittaa maan sisään, se niinku menee sitten. Oota. Hyppääpä tota... Oota hetkinen. Mitä sä nyt edit? Jatkaa rakentaa tätä näin ja pitää, mun pitää pitää tätä eläintä kurissa tässä vaan. Niin. Ja tuohon ei kyllä tarvi laittaa. Hyppää tosta tänne ylös. Muista, mihin se eläin meni? Se meni toiselle puolelle, hyppäs. Se katkee se lanka, jos liian pitkälle menee sen kanssa. Sun pitää nyt tehdä jollankin mulle reikä, kun sä nyt viivyttelet niin kauan sitä juttua. Mikä jotte? Mikä ette? Tähän talon reikä. Miksi se mekki? Mulla ei kyllä se ottaa kädessä, koska se on jotenkin bugittanut silleen, että mä näen sitä kädessä. Saisiko se jotenkin pois niin kuin otettu? Ettei mulla olisi sitä tässä näin tällä hetkellä. Onko se kaveksi katkaisessa? Se onks maassa nyt siinä? Joo. Ota se, koska mulla bugitti se jotenkin ihmeellisesti. Ei, lammas karkaa! Mä teen sille pienen semmosen katon se, että se karkaa. Ei se enää karkaa, mä korjasin sen.
Ei. Ei käydä pystyy valitettavasti. Ei kyllä sen voi tehdä niin. Se pitää olla vähän lähempänä. Tähän se yhden koppu tuohon. No niin, tee sille oma juttusi siihen. Mitähän? Sitähän mä sanoin. Voisi tuoda sen tänne näin. Mä juoksen tarpeeksi kauas, että se katkee. Mä en taaskaan nähnyt sitä. On tuossa alhaalla. Oho. Vihdoinkin bugit ei ole meidän puolella. Sitten pitää kyllä tehdä yksi korkea, tiedätkö näin. Kyllä tää kohta onnistuu. Ei tarvitse yhtään korkeampi. Tuo on hyvä, mutta kun... In-game box. Tai sitten tehdään silleen, että katkaisepa se lanka nyt siitä vaan. Näin, nyt laita se kiissi. Sen jälkeen me työnnetään se sinne. Joka on toinen vaihtoehto. Mutta sille me tarvitaan vähän enemmän, kun se yrittää pysyä tossa noin. Teet sille pikkusen sillan sen silleen, että me vaan työnnetään se läpi siitä. Vähän yksi korkeammalle tietenkin. Oota. Koska olen Nero. Noni. Ei, hyppäsin päälle. Nyt ihan veeres suunnassa. Sinne menet. Menet sinne, hyvä lammas. Vitsin zombi. Miksi se kuolee? Ota se vesi pois. Mä pääsin ite täältä pois. Ei se kuole. Au. Okei, se ei taa... Pitää kytkeä vähän eri kohtaan se vaan. Okei. Mä otin sen irti. Mihin kohtaan se pitää tehdä kytkeä? Kytketä se vähän lähemmäs. No odotas. Kyllä se menee. Mikähän helvetti toi ääni on? Mikä ääni? Meni zombi. Okei. Kahto taas. Mihin se pitää laittaa? Mihin se laitamme? Tossa. No. Laitetaan se tähän kohtaan sitten toistaiseksi. Siis on tossa pikkusen lähempänä. Mä sä vois mun kyllä irrottaa ensin tosta noin. Tähänkö sille koppiakkeen? Oh, come on! No niin, nyt viet sen sinne. Niin. No, zombit tulee, mutta helvetin kaukaa meidän perään. Tää nyt pitää nopea rakentaa. Nyt se bugaa tossa maa silkeästi. Oh! Please. Paa! No niin, niin lovit, mutta... Nyt se oli vaan vörtit. No mä keräsin sun tahvit jo. Et kerro tuota pikkii! No niin, näin sitten. Jos mä ens kerralla hoitaa tää loppu. Joo, eikä tää nyt onnistu jostain syystä. Tää ei oo meidän päivä. Zombeja, niitä tulee joka suunnasta, mä menen. Eiköhän se ollut tässä. Joo, mä teen tuohon seuraavalla kerralla sitten, kun kuvataan tuo katto ja niin poispäin. Joo. Joo. Se on moro. Se on moro.